Mä oon Jorma Kivinen ja olen treenannut judoa 52 vuotta. Olen kahdeksas dan judossa ja ensimmäinen dani jodossa. Judohan on tekninen, monipuolista tekniikkaa vaativa, koordinatiivisia taitoa vaativa, voimaa, kestävyyttä, nopeutta. Kaikkia monipuolisesti, tasaisesti vaaditaan. No mä aloitin vuonna 62 judoliiton judokurssilla ja opettajana oli Väinö Haukka, Suomen ensimmäinen mustavyö judoka. Japanissa harjoittelin yli 2 vuotta Kodokan judoinstituutissa ja Meitsin yliopistossa ja Tokain yliopistossa sekä keisarillisen poliisivoimien judoopistolla. 10 vuotta treenasin kilpailumielessä judoa ja laskeskelin tuossa, että 300-400 ottelua on tullut oteltua ja niistä olen hävinnyt 10 ottelua. Judoliiton päivämä tuli oltua vuonna 1972-1988, 16 vuotta ja siinä aikana sitten Suomi sai ensimmäiset arvokisamitalinsa ja kaiken kaikkiaan niitä mitaleita mun aikana tuli 20-30 kappaletta arvokisamitaleita. Saa sitten nähdä kuinka pitkälle sitten Ahjosentterissä tämä juno sitten menee eteenpäin. Sitähän nyt ei kukaan vielä ehkä tässä vaiheessa tiedä. Mutta varmaan hauskaa tulee olemaan. Tervetuloa Ahjosentteriin treenaamaan.